Terve. Venekaverin satamakierrokset vaan jatkuu ja nyt ollaan täällä Höyksourassa ja tultiin niinkin pitkästä matkaa tähän kuin tuosta Kasnäsistä, eli melkein näkyy, mutta tää on niin kiva paikka ja niin paljon hyvää kuultu tästä, niin tultiin myös tätä nyt ihmettelemään ja kattoo, ja on kyllä ihan maineensa veronen, että tässä on huikean hieno satama ja tosi hyvä tunnelma ja musaa tuolla ja kaikki palvelut kivasti lähellä ja saatavilla ja on hyvä uimaranta ja muuta, mutta niin, ja sattui niinkin sopivasti, että täällä oli vielä toi Kemiönsaaren venekeskuksen tommonen laituri tapaaminen, tuollainen on tour päivä täällä, niin pääsin kokeilemaan Boosterin Super Magnumiakin tossa ja siitä tein erikseen vielä videoja. Aika räyheä peli ja nyt tässä tää ilta vietellään ja sit ruvetaan valuu pikkuhiljaa Helsinkiin päin, mutta kurkataan tää satama nyt vielä, että minkä näköistä ja mitä kaikkea täällä on, niin saadaan tästäkin venekaverin satamavideo aikaiseksi. Eli speksit on tosi hyvät, että tässä on lapsille leikkipaikkaa ja on uimarantaa ja vessat ja huoltorakennukset ja systeemit löytyy tästä ja sauna ja tässä on joku vuokraus sanoa, että tuossa on jotain vähän matkan päässä suihkuja ja muitakin saunoja vissiin varattavissa ja pieni ravintola tuossa ihan terassilla ihan tuossa laiturin niin kuin eessä, niin mä menen siitä läpi, niin katsotaan vähän vielä sitä laituria erikseen. Löytyy vedet ja sähköt. Yeah.